Kevään eduskuntavaaleihin on aikaa alle puoli vuotta ja hallituspuolue Keskustan tilanne on suorastaan katastrofaalinen. Puolueen kannatus on painunut tuoreimmissa mielipidemittauksissa alle 11%. Lukemat ovat ennätyksellisen alhaiset. Mitä johtopäätöksiä puolueen nyt käytännössä pitäisi tehdä? Näin kommentoi varapuheenjohtaja Markus Lohi verkkouutisten puheenaiheen haastattelusarjassa. Keskustan varapuheenjohtaja Markus Lohi, tervehdys. Mitäs keskustapuolueen tilanne tällä hetkellä? Tuntuu vähän julkisuudessa siltä, että puolue hakee nyt näkyviä selkävoittoja vastustaessaan tätä EU:n ennallistamisasetusta metsiä koskien sekä tätä hallituksessa jo aiemmin sovittua arvonnousuveroa. Onko näin? No kyllä. Nämä molemmat, tai sanotaan tätä ennallistamisasetus erityisesti, on meille, voi sanoa, että äärimmäisen tärkeä kysymys. Ja tulemme sen kyllä täällä eduskunnassa hoitamaan niin, että meidän viesti pitää olla EU:lle näpit irti Suomen metsistä. Ovatko nämä kaksi asiaa sellaisia, että puolue on valmis lähtemään hallituksesta, jos keskusta ei saa näistä tahtoaan läpi? Minusta on paljon tärkeämpää, että me hoidetaan tämä päätös täällä eduskunnassa semmoiseksi, kun Suomen etu on. Aivan toissijasta on sitten lähteä uhkailemaan hallituksesta. Se ei välttämättä edistä mitään. Oleellista on keskittyä siihen työntekoon täällä eduskunnassa ja saada tuloksia aikaan tässä. Se nyt kiinnostaa meitä eniten. Ja varmasti pääministeri on ymmärtänyt myös sen, että kuinka tärkeää tämä on Suomelle ja tietenkin Suomen keskustalle. Mutta jos ei uhkaillakaan, niin ovatko nämä sellaisia kuitenkin, että keskusta voisi harkita hallituksesta lähtöä? Nämä ovat kohtalokkaan tärkeitä kysymyksiä keskustalle ja enempää en lähde spekuloimaan. Niin, kirjoitit mielenkiintoisen kolumnin tuossa viime viikolla liittyen tähän keskustan hallitustaipaleeseen ja siinä avoimesti arvioit, että hallitukseen lähtö oli keskustalle virhe. Miten, jos ajatellaan seuraavia eduskuntavaaleja, niin onko oikea johtopäätös nyt se, että keskustan paikka on oppositiossa? Se riippuu vaalituloksesta. Mehän tavoittelemme vaalivoittoa ja sitähän verrataan viime eduskuntavaalien tulokseen. Ja kun katsotaan aluevaalien tulosta 19,2 ja vaikka otettaisiin Helsinkikin huomioon kuntavaalituloksella, se oli yli 17%. Se kertoo, että keskustalla on edelleen erittäin korkea potentiaali kerätä ääniä ja saada myös vaalivoitto tulevissa eduskuntavaaleissa. Mutta se, minkä kirjoitin auki avoimesti ja on sitä mieltä, että tämän hallituskoalition tarina on ohi. Miten viime eduskuntavaaleissahan keskusta kannatus oli vähän päälle 13% ja silloin johtopäätös oli se, että hallitukseen mennään. Jos nyt ajatellaan, että keskustan kannatus alkaa 10%, niin onko siinä tapauksessa hallitukseen meno poissuljettu vaihtoehto? Minun ajattelussa on. Meidän pitää saada selvä vaalivoitto, jotta me lähdemme yleensä neuvottelemaan hallituksen menosta. Se on täysin selvä. Jälkikäteen ajateltuna keskustan kannatuksen näkökulmasta hallitukseen lähtöhän oli virhe. Siihen on montakin syytä, mutta tunnustan sen avoimesti. Ei olisi pitänyt lähteä, jos ajatellaan Kansanliikekeskustan kannatusta. Ja minkälainen vaalivoitto pitäisi saada? Minkälainen prosenttiharukka? En lähde desimaaleja käymään tässä läpi, mutta selkeä vaalivoitto. Olen sanonut, että omassa ajattelussa tarkoittaa, että pitää olla selvästi yli 15%, niin sitten voidaan keskustella. Mutta keskustan DNA:han on kirjoitettu se, että me lähdemme aina politiikkaan vaikuttamaan asioihin, emme arvostelemaan muita. Ja sen takia tavoite pitää olla aina niiden pöytien ympärillä, jossa päätöksiä tehdään. Ei siellä, jossa ei saada mitään aikaan, mutta arvostellaan kyllä. Oppositiossa voi olla puhdas ja aatteellinen ja hallituksessa se on näköjään ahdas ja puutteellinen. Eli yli 15% pitää olla kannatus, että puolue lähtee hallitukseen. Minun ajattelussa näin. Mites tässä tämän hallituskauden aikana keskustaan on iskostunut aika vahvasti tällainen punavihreiden tukipuolueen leima, että oli siinä perää tai ei, niin onko nyt sellainen johtopäätös tehtävissä, että ei enää koskaan demareiden kanssa samaan hallitukseen? No ei pidä tämmöisiä julistuksia tehdä politiikasta, ei enää koskaan, mutta
Vaikeatahan tämä on ollut ja sehän johtuu siitä, että ajat ovat muuttuneet. Silloin kun oli Kataisen hallitus ja se oli näiden samojen kumppaneiden kanssa hallituksessa kokoomus kuin mitä keskusta on nyt, niin ei silloin tullut tämmöistä leimaa, vaikka se hallitus teki paljon punavihreämpää politiikkaa. Se oli paljon vasemmistolaisempaa politiikan suhteen. Se korotti veroja, sopeutuksesta 80% tehtiin verojen korottamalla ja vain 20% vain säästöillä, vaikka ohjelma oli toisenlainen. Me emme ole korottaneet veroja, veroaste on laskenut nyt ja silti meillä oppositio on leimannut meitä ja se on mennyt läpi. No, näistä voidaan väitellä monenlaista, että mitä edelliset hallitukset tekivät tai näin, mutta miten vielä sitten sellainen asia, että jos ajatellaan silloin, kun keskusta lähti Juha Sipilän johtamaan hallitukseen, vähän ennen sitähän kannatus oli reilut 25%, ja tavallaan jos katsotaan tämä keskustan pitkää kannatustrendiä, niin laskuhan alkoi juuri siitä, kun mentiin Sipilän hallitukseen, ja silloin monet katsoivat, että keskusta unohti köyhien asian ja teki liian porvarillista politiikkaa, niin miten tämä virhe sitten vältetään jatkossa? Se on vaikea kysymys kaikille poliittisille puolueille. Nimittäin suomalaisethan haluavat tiukkaa taloudenpitoa, mutta samaan aikaan inhoavat kaikkia säästöjä. Siinäpä se onkin se ongelma. Ja me nähtiin nyt Sipilän hallituksessa tämä karulla tavalla. Eli ongelma ei ole helppo ratkaistavaksi, mutta meidän pitää omaa linjamme kirkastaa, olla niissä kohtalokkaan tärkeissä kysymyksissä, kuten tämä ennallistamisasetus erittäin selkeällä linjalla niin edelleen. Meidän vaikeus on se, että tämä politiikan teko ja maailma on muuttunut, mutta keskusta ei samalla tavalla muuttunut. Meidän DNA on kirjoitettu se, että me ollaan hyviä tekemään kompromisseja. Ennen puhuttiin, että kompromissien taide on politiikan kompromissien taidetta ja se oli kirjoitettu keskustan DNAhan. Nytten pärjäävät ne, jotka ovat äärimielipiteillään ja poliittinen keskusta on supistunut. Keskustakin on tietysti vähän terävöittänyt linjaansa, mutta mennään ehkä ihan lopuksi vielä tähän keskustan DNA:han. Teillähän on elinkeinot, metsästys, kalastus, maatalous, keskustalle läheisiä asioita. Markus Lohi, mitäs Tenojoelle nyt kuuluu tälle Tenojoen kalastuskiellolle? No, Utsjoelle kuuluu nyt aika huolestuttavaa, kun kalastus on ollut kokonaan koko kesän, viime kesän seis siellä. Siinäkin tapauksessa ongelmahan tulee sieltä Venäjältä, eli kyttyrälohi. Ei ole muuten mulle mitään sukua. Tämä oli hyvä tietää. Kiitoksia haastattelusta. Kiitoksia.